first game level. One love. Not up. Two love. Yes, let. Right side. Right. Three love. Out and out, 1-3. Not up. 4-3 left. Five, three. 6-3. Eight, three.
And out, 4-8. And out, 9-5. Five game ball. Game. Seconds. Time. Second game of all. And out one love. Love. Three love.
love. And out 1-4. Stroke. 2-4. Stroke. 3-4. And now 5-3. And now 4-5. And out 6-4. Down. 7-4. There's room to play, yes, let. Left side, 8-4. And out, 5-8. And out 9-5. And 5 game ball.
And out 6-10. Seven, 10. Game. Fifteen seconds. Time. Third game level. And out one love. Stroke. Two love. And out 1-2. And out 3-1.
And down 2-3. Real. Not up. Nope. Ball was two. Ball was two. 5-3. And out 4-6. And out 7-4. Four. Stroke. And out 5-9. And now 10-5 game ball. Siinä ei nukahda, mutta siinä menee niin kuin melkein nukahtamisen. Niin.
niin jännästi tää vuppi otti sen, että mä kymmenen. Vaikka en ollut unessa. Joo, hypnoosissa. Niin, vaikka mulla niin kuin sydän kuitenkin pompotti, kun mä olin niin paniikissa. Että mähän tunsin mun sydän, niin kuin oli niin kuin ui. Mut tää silti otti, että kato tossa, että 10 minsaa. Vai se on ollut mukaan laitis unessa? En ollut. Mut se oli kyllä kova, niin kuin täytyy olla hyvä hypnoosi, koska mä olin niin kuin aivan paniikissa. Niin, eikä mulla ollutkaan semmonen olla. Mä heräsin siitä hypnoosina ostamalla silleen. I'm ready. 15 seconds. Time. Fourth game level. One love. To love. Hand out 1-2. To all. Three, two. Down 3-0. And down 4-3. And out 4-0. Thank you.
I'm not sure about your pickup grace. Play let. Left, four all. And out, 5-4. Stroke. And out, 5-all. And out, 6-5. And out, 6-all. Seven, 6. Stroke. And out, 7-all. And now 8-7. Nine, 7. And out, 8-9. And out, 10-8, game match ball.